No niin, moro moi kaikille meikäläisen nimi on Jotlapset ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videon ajan on, että mulle haetaan tuki tai tukiavustaja, tukihenkilö, vapaa-ajan avustaja, miten se nyt niin sanotaan. Mutta joo, mulle haetaan tukihenkilö. Ja miksi mulle haetaan tukihenkilö? No, sen takia, koska mä haluan tehdä sitä mun harrastusta. Eli mikä harrastus? No, keikoilla käyminen ja vapaa-ajan puuhastelu. Mitä ikinä sattuika tekemään, niin. Ja kaikkein tärkeintä on, että mä pääsen keikoille, keikkoja kattelemaan, ettei äidin enää tarvi tulla mun kanssa keikoille. Ja äiti on itse myös ehdottanut sitä, että mulle olisi hyvä, että joku tulisi mun kanssa keikoille. Ja siinä se idea sitten lähti, että aina mulle tukihenkilö, vapaa-ajan henkilö, joka tulisi mun kanssa vaikka jääkiekkomatsiin, vaikka niin on jo sanottu VS Ronnie Back kiekkomatsiin tai sit keilaamaan, pelaamaan biljardia tai jotain tommoista. Jotain kivaa. Niin siksi mulle haetaan tukihenkilö. Ja mun mielestä se on ihan ok, ettei keikolla tarvi yksin olla. Se on ihan hyvä juttu. Jos ei enää jaksa lähteä, kun hän on sanonut mulle näin, että hän ei enää jaksa lähteä, kun niin, hän ei vaan enää jaksa lähteä mukaan minnekään, niin on niin hyvä, että mulle etitään tukihenkilö, niin se on best. Et suurin best on se, että pääsen mille vaan keikalle, minne mä haluan. Paitsi, niin, ehkä Ruisrockin pääsen ja Karirockin pääsen ja Lainila-festivaalille pääsen ja olen siellä ennenkin yksin ollut siellä Lainila-festivaalilla, mutta niin, mun ei enää tarvi yksin liikkua sitten keikoilla. Ja se on hyvä, että on joku kaveri siinä, ettei mun tarvi olla ihan ypö yksin. Et joo. Se on ihan hieno juttu, kun on tännesi tukihenkilöitä, jotka tekee kivoja asioita vapaa-ajalla, mitä toinen haluaa, et joo. Mut joo. Se on sitten tää video olevan tässä, se on moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.